Mä oon Jenni Sorsa ja mä oon lasinpuhaltaja ja lasitaiteilija. Ja tässä meillä on sitten Eino Joo. Mäkelä. Kyllä. Ja haluatko kertoa meille syntymävuoden? No mikä ettei. 1949 helmikuussa. Kiitos. Sitten saisit kertoa, mikä on sun urapolku ollut lyhyesti? No lyhyesti sanottuna syntynyt täällä Nuutajärvellä 15-vuotiaana lasihyttiin töihin ja aloitin urani vormupoikana ja sitten myös lasia kantamalla uuniin. Et siitä se lähti se ura ja kiinnostus heräsi siinä samalla. Ja koska on nuutajärveläissyntyinen, niin täällähän oli jo kun mä olin pikkupoika, niin pystyin näkemään tätä lasivalmistusta. Täällä oli muutamia erittäin etäviä lasityöntekijöitä, että se niin kuin kiihotti mua vielä lisää. Kuuluuko lasinpuhaltaja sukuun? Oliko No vanhemmat? ei ollut, vaikka isä ja äiti on myös täältä kotoisin. Äiti oli lasinpakkaamossa töissä ja kun mä olin ihan pikkupoika, niin isähän hoiti hevosia täällä, kun puita tuotiin tuonne halkotarhalle, niin hevosilla. Just. No milloin Nuutajärveltä läksit sitten muualle? Se oli 1973, lähdin Nuutajärveltä ja mentiin tuonne Helsingin Suutarilan kylään Airanille puhaltaan termospulloja, sisä- ja ulkopulloja. Olin siellä 2 vuotta töissä. Ja Millaista se oli? en tykännyt henkilökohtaisesti tästä työstä lainkaan, koska se oli erittäin monotonista työtä. Yleensäkin jos lasia tehdään urakalla, niin se on aina monotonista, mutta tämä oli kyllä pahinta, mitä mä oon ollut mukana ikinä, tämä termospullon puhaltaminen. Mutta kuitenkin intohimo puhallukseen säilyi. No kyllä se säilyy, vaikka sitten 75 päätettiin, että muutetaan Ruotsiin. Kyllä mä silloin sanoin, että nyt en kyllä enää ikinä ala lasityötä tekemään. Siinä meni 1 vuosi, niin sitten alkoi nämä sormet kutisemaan, että kyllä sitä voisi vähän kokeilla. Ja siinä sitä nyt ollaan. Sitä on nyt tehty kaiken kaikkiaan, mitä nyt laskeskelin tässä kotona, niin 55 vuotta tämän lasin parissa pakertanut. Kyllä siinä joku vuosi on nyt sitten tehty tätä. Ja edelleen jatkuu. Edelleen jatkuu, vaikka ikää on kertynyt näinkin paljon tähän mittariin, mutta niin kauan kun se tuntuu hauskalta, niin mä teen sitä mielelläni. Ja sitten kun on niin terve, niin... Niin, just meinasin, että ammattitaudit ei ole sua vaivannut. Monella on, ketä on niin kuin mun ikäisiä, on kädet, selkä ja kaikkea ja jalat. Mutta itse on toistaiseksi säilynyt näinkin hyvässä kunnossa. Eli vielä puhallat sitten muotoilijoille, taiteilijoille? Kyllä. Käyt sä vielä, oot käynyt myös Konstfakissa? Nyt en ole käynyt Konstfakissa, että nyt mä oon ihan semmoinen freelanceri ollut, että mä puhallan ihan taiteilijat ottaa yhteyttä minuun, että tuutko tekemään. Mulla on näyttely ja sit mä menen sen tekemään, että auttamaan heitä. No niin. No, onko jotain suosikkitaiteilijoita ollut tai kenen kanssa ollut niinku haastavinta tai kivointa tai? No, mielestäni Erik Höglund oli aika jännä, kun hän tuli Konstfakkiin ja sanoi mulle, että voisitko sä auttaa häntä. Ja mä sanoin, että kyllä, no mikä ettei voidaan. Me katsoa, mitä hänellä oli piirustuksia. Mä tein sille semmoisia hirveän värillisiä, hän oli erittäin värivoimakas ihminen. Ja elefantteja tein. Oli muistaakseni vaaleanpunaisia vielä kaiken lisäksi. Sitten kun me oli tehty tää homma, niin Eerikin vaimo soitti ja sanoi, että Erik oli tyytyväinen siihen työhön ja haluaisi, että me mentäisiin sinne Paula Partnerin kanssa, niin Paula oli mun assistenttina, niin mentäisiin sinne päivälliselle. Ja sitten me mentiin sinne Paulan kanssa, hän asui Hufvudstadenilla siihen aikaan ja syötiin hyvät päivälliset siellä ja sitten Erik sanoi, että haluaisiko nähdä hänen työhuoneensa. No kyllä, haluttiin ja sitten hän aukasi oven ja sanoi, katsokaa näitä tauluja ja valikoikaa siitä yksi itsellenne. Mulla on Erik Höglundi kotona nyt seinällä myös. Sitten on erittäin monta muuta taiteilijaa, mutta nyt jäi Erik Höglundi tuli mieleen ensimmäisenä. Joo, varmasti monia. Entäs onko ollut sitten työkavereita tai taiteilijoita, joilla on ollut
ollut jotain tosi eriskummallisia tapoja tai erikoisuuksia? No, tässä nyt tapahtui 2 vuotta sitten, niin soitti yksi tyttö ja naistaiteilija. Ja hän sanoi mulle, että hän on saanut sun nimen ja hän haluaisi tehdä tuonne Huddingen Karolinska sairaalaan niin semmoisen venetsialaisen kruunun. Kattokruunu, joo. Ja mä sanoin, että mä en ole kuule ikinä semmoista kanssa tehnyt, että en tiedä. Mä sanoin, että soita Simon Glenellille. No Simon Glenellille hän soitti ja se käski soittaa Einolle. No se sanoi, että voitaisko me treffata, no me tavattiin sitten ja niin hän sai minut ylipuhuttua, kun sitä on vähän tämmöinen lasinpuhaltaja on, niin se on vähän niin kuin seikkailija luonteella, että sitä haluaa yrittää. Sitten hän sanoi, että me sovittiin, että mä voin nyt googlata ja katsoa, kuinka ne Venetsiassa niitä tekee. Sitä alettiin harjoittelemaan ja vuoden verran me tehtiin sitä. Nyt siellä se on hengaa siellä Karolinskassa erittäin hieno jyyskruuna, siis toi kattokruunu. Ja se on 1,10 m korkea ja 90 leveä. Wow, tosi hieno. Sitten mä oon vähän niin kuin ylpeä itsestäni, että mä sain sen tehtyä, koska siinä nämä käsivarret, niin siellähän sähköjohdot menee siellä sisällä sitten, että saadaan lamput. Eikö se ole vähän harvinaista, että taiteilijalla on varaa maksaa myös siitä harjoitteluajasta? Kyllä, erittäin harvinaista, mutta tässä hän oli saanut niin kuin siihen määrätyn rahasumman. Just. Ja hän oli sen sitten sillä lailla saanut sitten sovittua, että siinä on sitä varaa harjoittelua. Ja eikä siinä sitten sitä harjoittelua kovin paljon tullut, että se lähti meneen aika nopeasti, kun mä olin katsonut, kuinka ne tekee ne mestarit tuolla Muranossa. Niin just. Ja tuolla kokemuspohjalla niin varmaan. Sitten jäi mieleen vielä, jos kerkii äkkiä kertoa. Oli yksi tekstiilirouva soitti mulle ja hän oli Skånesta ja hän sanoi mulle, että jos mä voin auttaa häntä tekemään lasista niin rakastavainen pari, mitkä on niin kuin oikea luonnollinen koko. Mä sanoin, että en kyllä ala, mutta hän oli erittäin itsepäinen ja taas päästiin siihen tulokseen, että yritetään. Ja me tehtiin se. Me tehtiin ne osat sillä lailla, että pää ja kaula oli yhdessä, sitten yläosa, vartalosta alaosa ja jalat ja kädet. Niin sitten ne oli tuolla Sollentuna taidemessuilla. Mutta mikä tässä oli mukavinta, niin nämä osat laitettiin sitten siellä Tukholman keskellä, siellä oli semmoinen lasihiomo, niin kuin, ja laitettiin siellä, hiottiin ne kaikki, että se poika makasi alimmana ja tyttö oli sen päällä. Ja nämä värit tilattiin Muranosta myös semmoiset punaiset, että se oli vähän semmoinen, vähän niin kuin pornolainen, jos näin sanoisi. Yes. Ja se oli viimeinen ilta, kun ne oli ihan valmiit, ne makasi siellä päällekkäin valkoisella isolla puudialla ja sitten laitettiin spotlightit ja kello tuli aika paljon, se oli päivää ennen Vernissagea ja Sollentuna. Niin siinä meni yksi mies ohi ja katteli ikkunasta alas, sitten se tuli ovelle ja koputti varovasti oveen. Kello oli jotain vähän 11:30 illalla yöllä. Se aukasi sen oven varovasti ja kysyi, enää osaaks potella? Onko täällä joku porno? Ei missään muusta kyllä. Just. Tämmöisiä muistoja vaikka kuinka paljon. Niin, justiin. No mitäs sitten vielä? Entäs onko sulla ollut omia esikuvia? Huoltajia tai taiteilijoita, muita taiteilijoita? No, taiteilijoita on monia myöskin. Jos nyt aletaan näistä niin kuin valuhommista, niin Ruotsissahan on tämä edelläkävijä, tämä Bertil Wallin, mikä oli tosi mahtava ja kävi myös Konstfackissa näyttämässä. Hän teki niitä veneitä, niin tosi mahtava. Mutta niitä on ollut paljon. Ja Suomesta on taiteilijoita, niin Oiva Toikka on tämä on kunnioittanut erittäin paljon ja oikein miellyttävä mies, oli mukava työskennellä, koska hän oli myös professori Konstfackissa. Mutta kun mä olin pikkupoika, niin mä tykkäsin myös Kai Frankista.
silloin oli tuolla niin sanotulla lentopallokentällä, jos tiedät missä se oli, niin sitä ei kai ole enää olemassakaan. Siellä oli sellainen ulkoilmateatteri, mä olin pikkupoika ja teki mieli mennä katsomaan sitä teatteriesitystä, mutta eihän mulla rahaa ollut. Niin Kai Frank tuli sitä ohi ja kysyi, haluaisiko poika nähdä tämän esityksen? Mä sanoin, juu. Niin Kai Frank osti mulle lipun, niin mä pääsin näkemään sitä. Joo. Tämmöisiä muistoja. Joo, no entä ootko itse koskaan haaveillut taiteilijaksi ryhtymisestä? Alkaisit tekemään omaa taidetta? En. Joo. Vaikka näyttelyitä mulla on ollut itselläni paljon ja on ollut menestystä niistä, mutta pidän tästä hommasta. Just, mä en tiennyt, että sulla on ollut näyttelyitä. Joo. Niitä on ollut aika paljonkin mulle ja olen saanut hyviä arvosanojakin. Niin Joo. On ollut ihan kiva. Viimeksi oli Blås och Knåda siinä Hunskaattana, jos tiedät. Niin Joo. Oli ihan kiva ja niin se niin kuin, sitä oma arvostus niin kuin nousee myös, kun näkee, että ihmiset pitää, että näin hienoa. Kyllä. Mutta muuten mä en ole ajatellut sillä lailla taiteilijan urasta, koska mä oon niin kauan tehnyt eri taiteilijoille, niin se on niin kuin, mä oon niin kuin tottunut siihen, että kun mä näen piirustuksen, mä tykkään, että se on paljon jännempää toi, kun se on tehdä aina ja aina on eri haasteita sitten. Että semmoisesta mä pidän kyllä. Joo, no No onko siitä joku, mikä on tylsää työssä? Mikä on vähän semmoista, mitä sä tykkää? No semmoinen työ on minustakin tylsää, mitä en ole enää joutunut tekemään pitkään aikaan, mutta just tämä sarjatyö, että joutuu tekemään paljon samaa. Et vieläkin on ollut, kun joku on soittanut mulle, että voisitko sä tulla tekemään, että tarvitsisi tehdä 100 lampunkupua, niin mä oon kyllä yleensä sanonut, että en mä kyllä viiti tulla tekemään. Että niitä on nuorempia, ketkä voi niitäkin tehdä. Kyllä. No mitäs sitten näille nuorille antaisit? Onko sulla mitään vinkkejä antaa nuorille puhaltajille? Vaikka mitä? Niin. Se ensinnäkin niin tässä nyt esimerkiksi tänään kun on oltu, ei saa pelkää sitä, että tulee hiki. Niin. Ensin. Sitten sitä kärsivällisyyttä pitäisi olla. Et sitä ei pääse mestaritasolle ihan näin vaan. Niin kun itsekin tiedät, olet kauan jo tehnyt niin se vaatii. Ja se on niin kumma juttu, vaikka mä oon 55 vuotta tämän kanssa pakertanut tämän lasin kanssa, niin vieläkin tuntuu, että on sitä oppimista. Että tämä lasi on semmoinen materiaali. Että mä tykkään, että pitää vaan yrittää. Nykyään on tämä Google niin paljon helppoa, että sieltä pystyy niin paljon kopsaa ja näkee. No mitäs neuvoa sit antaisit, niin vastoinkäymisiä tulee jos jollekin asiakkaallekin puhaltaa, niin onko sulla mitään vinkkiä, miten siitä pääsee yli, että jos on niin suoriutunut omasta mielestä tai asiakkaan mielestä huonosti? Oliko tämä henkilökohtainen kysymys? No ei, Alman kysymys. Joo. Tämä on aika yleinen, sitä myös ajattelin, tämä on erittäin yleinen. Tämä on vaikea juttu. Niin. Tämä on vaikea juttu, jos omasta mielestään tykkää, että työsuoritus on hyvä. Ja tämä on kyllä niin vaikea, että se pitäisi siinä vaiheessa minun mielestäni, kun tämä esine myydään tai sovitaan, että tehdään. Niin olen itsekin tyrmännyt tähän monen kerran. Niin se pitäisi sopia etukäteen, että voiko sen palauttaa tai mitä me voidaan tehdä tämän asian eteen. Esimerkiksi nykyään monet, kun mä en tiedä onko teillä sama systeemi, Ruotsissa on ainakin semmoinen, että jos joku taiteilija tulee ja sanoo, että haluatko tehdä tämmöisen lasin, niin me otetaan niin kuin jo, mä en muista sitä rahasummaa nyt, se on aivan sama mikä se on, mutta päätetään yksi summa ennen kuin me aloitetaankaan. Että tämän verran teidän täytyy antaa ennen kuin me edes yritetään. Sitten siitä lähdetään jatkaa. Mutta monta kertaa, jos asiakas tulee ja sanoo, että mä en ole tyytyväinen tähän työsuoritukseen, mutta itse puhaltaja on, niin siinä voi tulla konflikti, että se on vähän hankala kysymys. En osaa vastata kyllä tuohon paremmin. Joo. Se on vaikea. Joo, no ihan, mitenkäs toi sitten, eroaako toi suomalainen puhaltaminen ruotsalaisesta tai? No
ei se kyllä siitä paljon eroa. Tässä mitä mä oon nyt huomautunut, nämä kuupat on erilaiset. Niin. Että eihän siinä paljon muuta. Että jyrkkästermit, nekin tarkoittaa samaa, vaikka ne on vähän eri nimellä. Niin, mielestäni ei eroa paljon. Että kuuppa on ainoa, niin. Mun se eroaa tosi paljon. Niinpä. Muuten se on samaa taistelemista. Niin justiinsa. No onko mitään ajatuksia nykyisistä studiolasitaiteilijoista? Joo. Esimerkiksi nyt Ruotsissa on tämä yksi kaveri Simon Glenell, mä voin nimetä hänet, niin hän aloitti aika pienellä hytillä tuossa Siklassa ja nyt hänellä on tosi valtava hieno studiohytti Gustavsbergissä. Että hän aloitti varovasti ja nyt hänellä on töitä, kun Simon soitti. Eli tästä on kovin pitkä aika, kun mä juttelin Simonin kanssa, niin sanoi, että työtä on ihan niin paljon kuin jaksaa tekemään. Ja niitä on nyt kaksi kaveria siinä, Rasmus ja Simon, niin ne vielä vuorottelee ja sitten porukat vuokraa vielä taiteilijat sisään, niin ne saa puhaltaa siellä heidän hytissään. Et siinä on erittäin korkeatasoinen hytti. Ja toinen korkeatasoinen hytti, se on sitten siellä Smålandissa tämä Mikke Johansson, mikä on erittäin hyvä just tässä graalitekniikassa. Kyllä. Kyllä. Onko vielä jotakin, mitä haluaisit sanoa? No ei muuta kuin toivotan kaikille täällä Suomessa näille, kellä on studiohytti, niin enemmän vaan tsemppiä ja toivotaan, että Nuutermi kukoistaa uudelleen. Sitä mä haluan. Kyllä. Kiitos. Kiitos. Kiitos.